Joo, jätetään kassit nyt sitten New Yorkiin ja ne tulee joskus Tukholmaan ja päivä mennään, tai mä menen tän kokoisella kassin Lissabonissa. On kyllä kunnon jalkatila ja omat telkkarit. Tässä on huipuu. Näkymät on vähän huonot, mutta se ei haittaa. Nyt ollaan Lissabonissa ja oli varmaan nopein 8 tuntia mitä on ikinä ollut. Vähän väsyneitä, mutta nyt ollaan meidän yhden yön yöpymispaikassa. No tää on ihan kova, että se on parveke ja kaikki. Tänne oli ruokalähet. Joo, kiitos. Nyt tultiin tänne Benfica stadionille ja museokäynnille. Kyllä se nyt tuoksuttaa. Aina. Sitten Benfica fanikauppa. Aika iso. Yhtäkkiä tällaisessa paikassa. €4,5 tällainen. Vähän kuiva. Ihan menee kyllä. Mentiin Maken kanssa ostaa tollaset. 10 kappale. Ei paha. Täältä me näytetään, kun me mennään business-luokkaan. Muovikassien kanssa ja... Siitä lautsia vaan. Lautsia vaan. Tällaiset saa Tapper Portugalin bisneksessä aamupalaksi. Me ollaan koneen lähtöä ja otettiin kuohuviinit ja roskapussit odostaa siinä. Meidän matkatavaroista. Bisnekseen. Informamos que a partir deste momento já pode utilizar todo. Sitten venataan meidän laukkuja, jotka on New Yorkissa jätetty ja nähty viimeksi. Laukut saatu ja nyt junalla Tukholman keskustaan ja illalla lähtee laiva. Nyt on Tukholmassa käyty kääntymässä ja syömässä ja seuraavaksi laivalla. Se on avoimet ovet. Hei, täällä on telkkari. Ikkuna ei oo, mut telkkari. Primetime NHL ja kohta aloittelut käyntiin ja Tukholman risteen. Mitä muuta se kai? Tässä on illan outfit. Nyt ollaan Turussa ja vähän on väsy. Kello on 8 ja matka lähenee loppua.
Oikein mikä fiilis. Seuraavaksi junaa. Ois kiva olla Turussa vielä yksi päivä. Niin ois. Ehkä me jäädään Turkuun. Ei vielä reissu loppuun. Jep. Kiitos ja näkemiin.